viisaampi häipyttää. Toi mä ajattelin, kun mä olin töissä vielä viimeisiä minuutteja. Emotional damage! Tosta. Mut sitten, mitäs löytyy Stellar Crowns? Mikä setti on meidän Sirpa putken avaaja? Me tarvitaan semmoinen Sirpa ketsupipullo avaaja, eli Sirpaa, me ei viime livessä saatu yhtään Sirpaa, niin nytten tänään olisi aika nyt sitten ottaa niitä Sirpoja. Jirachi ja sitten Noctowl, kulta Terapagus. Ei tullut tällä kertaa. Eikö me viime kerran saatu? Ois viisaampi poista liäkin. Pitäisikö sille laulaa kaupassa? Ois viisaampi häipyttää. Koska ne Euroviisut onkaan? Eikö nekin ole ihan kohta puoliin? Täytyyhän sitä hypettää nyt sen aikaa tossa kun ennen kuin 5 on. Sehän on Suomella hyvät kertoimet voitolle. Tässä on 30% olisi, että Suomi voittaa. Tässä mikä ura vaihtaa aika laulajaksi, tulisi Barrika joka keikka. Jos joku tulee keikalle, niin sit mä pyydän anteeksi jo etukäteen. Mä jaan korvat